Kyllä tässä pitäisi olla. Ja. Safko Finnish Open, first round match. Mr. Finishes against Mr. Parker. Best of five games, Mr. Parker serves. Lavol. Tulee. Safkor Finnish Open 2015 first round match. One love. Mr. Steven Finnish, Australia, against Mr. George Parker, England. Marker in this game, Mr. Markus Vanhanen. And the referee, Mr. Jens Saar, commentating Mr. Markku Olkkonen. Hand out, one all. Tervetuloa Safkor Finnish Open live streamingiin nytten. Valkoisilla olkapäillä pelaa Steven Finnish Australiasta ja sitten täysin mustassa paidassa George Parker Englanti. Finnish siis ollut jo muutamana vuonna täällä Finnish Openissa erittäin fyysinen pelaaja. Ja hän on Kaavion kolmos sijoitettu. Täysmustassa paidassa George Parker pääsi karsintojen kautta pääsarjaan ja lähtee näin haastamaan kolmos sijoitettua. Finnish siis on myös muutamana vuonna pelannut SM-liigaa, eli joukkue kisaa Suomessa Senatorsien joukkueessa. 4-1. Takakentän kautta molemmat pelaajat lähtevät hakemaan hyökkäyspaikkaa ja sitten loistava vartaloharhautus Finitsisiltä. Kääntää vartalon jo crossiin, mutta sitten ohjaa ranteella pallon linjaksi. 6-1. Rystypuolelta lähdetään hakemaan hyökkäyspaikkaa. Finitsis kääntää crossiksi. Pyytää anteeksi, tuo pallo ei ollut tarkoitus mennä nikkiin. Eli lattian ja seinän yhtymäkohtaan. Sitä ei Parker saa palautettua ja hieman tuuria tuossa pisteessä. Hyvin. Ai ai ai, mikä taitoruus Finitsiltä. Ei aivan mene oikeaksi. Hän lähtee lähestymään palloa rystyltä, mutta kiepauttaa mailan alassuin kämmenelle. Tuo kun olisi onnistunut, niin olisi selkeästi ollut turnauksen toisiksi hienoin lyönti. Muistamme karsinnoista Mirko Muukkosen jalkojen väli sipausun ja tuota on vaikea voittaa.
9-2. Aikataulussa olemme siis hieman jäljessä. 2-5 eräistä ottelua tuli heti tähän pääsarjan alkuun. 10-2, game ball. Ja nytten 10-2 tilanteessa jo Finitsissä viemässä tätä. Pelaa myös turnausjärjestäjän pussiin ja ottaa aikataulua kiinni. Yes, let. 10-2. Game ball. Kyllä näkee selvästi, että Finitsis on kentällä olevista pelaajista tällä hetkellä turnauksen paras pelaaja. On kolmos sijoitettu ja pallo kyllä saa kyytiä. Kello 19 merkitty ottelu, joka todennäköisesti alkaa sitten 8 tienoilla, niin sitten näemme kuinka ykkösijoitettu Henrik Mustonen pieksää. Game to Finitsis 11-2. Kaikilta osin hieno ottelu, koska suomalaiset vastakkain. Ensimmäinen erä tässä kuitenkin Finitsis. Second game, Mr. Finitsi serves. Love all. Love all. We're back online, number 3 seeded Finitsi serving and leading the game one love. Järkyttävän hyvästä tasapainosta kyllä Finitsis lyö noita lyöntejä. Kiireessäkin malttaa mennä polvista alas. Ja tuollaista asennosta on ainakin helpompi osua niin sanotusti maaliin ja saada pallo kauaksi vastustajasta. Sitten yrittää kämmenmälliä tuonne etukulmaan sitten rystypuolelle. Nyt näyttää siltä, että Finitsis ei pelaa edes tosissaan, koska on varaa yrittää koko ajan riskilyöntejä. Ja sehän tietää hyvää ottelun lopun kannalta sekä turnauksen lopun kannalta. Saamme kovia otteluita, mitä pidemmälle turnaus etenee.
Tämä on selkeästi tämän astista turnauksesta kovatempoisin ottelu. Tulaf. Our main sponsor, Safcore Group. Nyt pelaajat hakevat maltillisesti hyökkäyspaikkaa takakentältä. Katsotaan kummalla irtoaa pallo seinästä ensin, sitten Finisis lähtee hyökkäämään crossilla. Hyvän näköistä peliä Finisisillä, vaikka hän joutuu kiireeseen, niin ei minkäänlaista hätiköintiä, vaan erittäin suurella itseluottamuksella mennään palloihin ja koko ajan on hyvä asento päällä. Vakaita lyöntejä. Katsotaan saako Todd Parker tuota lyöntiasentoa horjutettua ja vietyä Finitsisin kiireeseen heti. Seuraavassa pallossa saa ja Parkerin pikkuposti onnistuu. Toivottavasti saamme tästä hyvän ottelun. Murphyn laki toimii aina, kun pääsee sanomasta hyvää toista pelaajasta, niin vastustaja puolestaan intoutuu loista suoritukseen, mutta sitähän me olemme tänne lähteneet hakemaankin. Hyvätasoisia otteluita keskelle kauppakeskusta rakennetulle kentälle. You can also follow us through Twitter at SFO Squash. Ei kiirettä kummallakaan pelaajalla tuo hyökkäyspaikan rakentamisessa, sitten Finitsis pyytää anteeksi. Hand out. Pallo osuu ilman pomppua tuonne takanikkiin. On puolustuslyönti tai niin sanotusti välilyönti. Ei ole tarkoitus. Yleensä kuitenkin ne aina ottelun aikana tuommoiset tuurilyönnit menevät jokseenkin tasan. Tässä ottelussa näemme tason, että pallo ei montaakaan kertaa pääse tuonne takaseinään asti. Pelaajat erittäin fyysisesti ottavat palloa ja tuosta puolesta välistä kiinni ilmasta. Ja näin ottelun tempo pysyy erittäin korkeana. Sitten Finitsi siltä harvinainen virhe tuossa. Pallo menee lähes lattiaa pitkin, ei lähelläkään alarajaa. Yeah.
6-2, left side. Parker selkeästi parantanut peliään, johtaa jo 6-2, pistää Finitsisin tässä erässä liikkumaan. Jotenkin minulla on sellainen kutina, että Finitsis ei pelaa vielä aivan 100-prosenttisella teholla. Hän tarkkailee, yksi erä on jo taskussa. Katsotaan, olenko oikeassa. Fyysisiä pelaajia molemmat, ei minkäännäköistä merkkiä väsymisestä. Peli on kuitenkin menossa vasta toisessa erässä. Tämän takia järjestämme näitä turnauksia. Jälleen Finitsis yrittää tuota down. Kikkaa. Vie rystypuoleen stopparissa. Mailan aivan lähelle tuota palloa, mutta viime hetkessä kääntää mailan ylösalaisin ympäri. Ja tuo jäykistää kyllä vastustajan jalat siihen paikkaan, mutta sitten lyönti tulee vasta puolta sekuntia myöhemmin kämmen puolelta. Erittäin hyvä harhautus ja nopeassa temmassa, kun tuota viljelee, niin uskon, että se rupeaa uppoamaan. Kukashan on kuitenkin lyöntipeli, eli lyö palloa sinne, minne vastustaja ei pääse, eikä vastaavasti hakupeli, että hae kaikki vastustajan pallot. Hand out 7-3. 7-3. Parker saanut 4 pisteen kaulan hoidettua itselleen tähän toiseen erään. Tasoittaako hän tilanteeksi 1-1? 8-3. Nyt jo 5 pisteen karussa. Hyvä ottelu tulossa. Hand out 4-8. Siinä Finitsis pistää hieman yläkierrettä tuohon mälliin. Eli nyt kun pallo osuu aivan lähelle tuota alarajaa, ja siinä on yläkierrettä, niin vastustaja joutuu ottaa lähes lattian pinnasta tuon pallon. Ja se sekoittaa aina pelaajaa, koska normaali lyöntikorkeus on kuitenkin tuossa polven korkeudella. Aina on hyvä pitää vastustajaa varpaillaan, että ei tiedä mitä sieltä on tulossa. Se syö aina energiaakin, varsinkin pitkässä pelissä. Voimakkaita lyöntejä molemmilta pelaajilta tässä pääsarjassa mennään, eikä meinata. Silmin nähden ero nähtävissä tuohon karsintasarjan otteluihin. Pelaajat ovat monta kymmentä sijaa, jopa 100 sijaa maailmanrankingissa karsintapelaajaa edellä. 9-5. Parker siis kuitenkin karsintojen kautta päässyt tähän pääsarjaan, mutta hän niin sanotusti laadukas pelaaja. Hyvin ottaa
Ja loistava, kaksi pudotusta ensin kämmen ja sitten rystypuolelle Finitsi siltä yläkiertään lisää tuohon mailan asentoon aivan eri suuntaan kuin mihin pallo lähtee. Ja Parker jähmettyy paikalleen. Harva pelaaja käyttää noin paljon yläkierrettä kuin Finitsis tekee, mutta se tepsii. Down. 7-9. Hyvin onnistuu Finitsisin lyönti takamaaliin. Parker kuitenkin hyvänvoimaisena heti paikalla. Ja sitten pallo kauppahallin katolle. Taitaa olla, että joudumme lämmittämään pallon uudelleen. New ball. Lämpiä, nopea. On jo. Ten seven. Game ball. Ten seven. Game ball, new ball. Hand out, 8-10, game ball. 8-10, uusi pallo, edellinen meni tuonne kauppahallin katolle. Vielä on Parkerilla kaksi eräpalloa jäljellä. Saako hän tasoitettua erätilanteeksi 1-1? Oistava stoppari Finitsiltä, onko väärä? Ei, menee Parkerin 9-10, game ball. Venytys seinään ja Finitsis yhden pisteen päässä vielä. Tässä mennään vielä Parkerin eräpalloa. Helppoon virheeseen tuskin kumpikaan pelaaja tässä sortuu. Minulla on sellainen tuntuma. Nyt pitää ohittaa. Ja loistava lyönti Finitsiltä. Pääsee aivan keskeltä kenttää siirtämään pallon tuonne kämmenen etukulmaan ja ottaa itselleen 10 pisteen. Nyt mennään kahden erolla. Tätä erää siis jatketaan niin pitkään ennen kuin tuo kahden pisteen ero muodostuu. Melkein saa Parker jäämään tuonne nikkiin, mutta pallo nousee sen verran, että Finitsis yltää tuohon
Game ball. Ottaa itselleen eräpallon. Kuin varkain Finitsis on tullut mukaan pelin Parker oli jo, oliko 3-4 pisteen johdossa ainakin. Ei saa tuota etumatkaa hyödynnettyä. Ja sieltä helppo virhe ja näin Finitsis vie myös ottelun toisen erän takamatkalta, johtaa nyt erin 2-0. Third game, Mr. Finitsis leads 2-2. Mr. Finitsis serves. Bravo. Ja näin mennään kolmatta erää. Finitsis oli jo... Oliko 4 pistettä jäljessä tuossa ottelun toisessa erässä, mutta sitten ratkaisevilla hetkillä parantaa peliä niin, että vie myös tuon ottelun toisen erän. Finitsis siis valkoisilla olkapäillä. Hän on turnauksen kolmas sijoitettu. Ja Parker koko mustassa sijoittamaton karsinan kautta. Head out. One love. Yes, let. One love. Siellä pelaat vähän viihdyttävät myös yleisöä. Jalkapallo pompuilla. Finitsis vie ensin ja Parker ei jää kakkoseksi. Hoitaa muutaman pompun myös itse. Taas mennään. Takakentän kautta haetaan hyökkäyspaikkaa. Sitten jälleen yläkierteinen, nyt crossistoppari Finitsisiltä. Parker kuitenkin huomaa tuon. Vastastoppari rysty etukulmaan. Ja sitten... Finitsisiltä tarkkaakin tarkempi lyönti. Hiiri nikki ja pallo rullaa lattiaa pitkin. Mahdoton palauttaa.
Nyt on Parker narussa, saa kuitenkin tuolla korkealla lyönnillä itsensä takaisin peliin. Nyt mennään nurkasta nurkkaan. Erittäin fyysinen pallo. Vuorotellen ollaan tässä pallossa johdossa. Katsotaan kumpi tämän fyysisen pallon vie. Ja sitten finissisin kikka epäonnistuu. Yrittää ujuttaa Parkeria tuonne kämmen etukulmaan ja kääntää viime hetkessä rystylle, mutta pallo peltiin. Nolet, 4-1, left side. Parker hiipi nyt jälleen kolmen pisteen karkumatkalle, mutta sitten Finitsis ottaa suoraan syötöstä mällilyönnin tuonne kämmen etukulmaan ja se kuolee nikkiin. Kahden pisteen etumatka vielä Parkerilla. Tuo lyönti tuomitaan viivaan koskeneeksi. 5-2 Parkerille. Sitten Parkerin rystytiputus osuu peltiin, helppo piste Finitsisille. Finitsis onnistuu viemään pallon tuonne syvälle kämmen etunurkkaan ja sieltä Parkerille virhe. Hieman jää molempien pelaajien lyönnit tuonne syöttöruutuun. Pitäisi saada painavana syöttöruudun taakse. Sitten näin Parkerin lyönti kuitenkin sen verran matala, ettei Finitsis pääse tuohon kiinni. Kuusi neljä. Hand out, 5-6. Finitsis enää yhden pisteen päässä Parkerista. Tärkeitä palloja nyt molempien pelaajien kannalta. Finitsis on kuitenkin jo vienyt eristä 2. 6-6. Jotenkin tuosta Finitsisin olemuksesta tulee mieleen, että tässä ei ole minkäänlaista hätää mihinkään suuntaan. Hän oli jo 3 pistettä tuossa jäljessä, mutta samanlaista peliä jatkaa. Enteilee, ettei hän pelaa vieläkään aivan 100%. You can also follow us through Twitter @SFOSquares.
Hand out. 7-6. Important balls for both of the players. Kahdeksan-kuusi tilanne. Parker hienoisessa johdossa tässä ottelun kolmannessa erässä. Finitsi siis vienyt kaksi ensimmäistä. Jännä erän loppu saadaan tästäkin. Kaukaa takakentältä asti Finitsis yrittää tuota stopparia ja aivan pellin päälle. Parkerilla ei minkään näköistä asiaa palloon. Nyt 7-8. Yes, let 7-8. Parker vie tätä palloa, Finitsis hieman perässä. Parker ei kuitenkaan saa upotettua vasta kuin nyt. Crossi tuonne kämmen takakulmaan. Kahden pisteen johto Parkerilla. Pallo tuomitaan oikeaksi, vaikka nikkiin osuukin. Game ball. Ja tämä tuo Parkerille 3 eräpalloa. Katsotaan saanko Finitsissä vietyä 4 seuraavaa palloa. Nyt pitää mennä jo tosissaan jälleen yläkierteinen stoppari. Ei ainakaan mitään kiirettä pidä noihin palloihin. Siinä olisi muutama kymmenys tuostakin leijasta saatu pois. Ja takakentältä kautta loistava hiirinikki. Rannelyönti matkaa 7-8 metriä. Kyllä on tarkkuutta tuossa. Still 2 game points for Parker. Kukaan ei varmasti halua helppoa virhettä tehdä. Parkerin eräpalloa mennään. Finitsi sillä puolestaan tuo loistosuoritus edellisessä pallossa muistissa. Nyt vasta stoppari. Jälleen mennään takakentälle.
Pitkä pallo. Kumpi lähtee yrittämään ratkaisua. Ja sitten helppo virhe Parkerilta. Tuo oli ainoastaan keskihyvä lyönti Finitsisiltä. Kyllä huonoon paikkaan Parker menettää keskittymisensä. Game ball. 9-10, game ball. Still one more game ball to go for Parker. Finitsi serving. Aivan loistava rannelyönti jälleen polvien korkeudelta. Kyllä on huikea ranne tällä kaverilla. Peli tasan 10-10 ja nyt kahden erolla. Hieman hellittää Finitsisille, joka on ottanut kolme edellistä pistettä. Varmasti hieman Parkeriakin kolkuttaa, kun ei ole saanut kolmesta eräpallosta yhtään hyödynnettyä. Ja sitten ottelupallo Finitsisille. Match ball for Finitsis. Strokes on Mr. Finitsis. Game to Mr. Finitsis. 12-10. Match 3 love. Sieltä rangaistuspiste Finitsis toiselle kierrokselle. Okay.